Oletteko valmiina maailman nostalgisimpaan pelimusiikkiin? No okei, myönnettäköön, että ehkä se nostalgia vaatii pientä perehtymistä ja omaa kokemusta asioista, mutta kuunnelkaa nyt sitä! Ja ei pelkästään siinä kaikki. Tämä on Stunts. Ehkä kaikkien aikojen suosikkein, mitä tulee ajelupeleihin. Ja tulette näkemään, miksi tässä on ihan hirmuisesti erilaisia autoja. Muun muassa minun suosikkiautoni, eli formula-auto, joka näin myöhempi ikäisenä katsottuna ei edes ole formula-auto, mutta en mä tiedä mikä indie-auto oli silloin, mutta se tietysti valitaan. Tämä on mainio peli, jossa on huimat grafiikat, varsinkin peliksi vuodelta 1991. Tässä voi ajaa kelloa vastaan, tai tällä voi valita monista vastustajista, niin kuin Squealing Bernie Rubber, Herr Otto Pratz, Smoking Joe Stalin, Cherry Chassis, Helen Wheels, joka oli aina mun suosikki, Skid Vicious, ja siinä ne olikin. Ja nää on ilmeisesti parhaimmuusjärjestyksessä, joskin nämä on kaikki niin huonoja, että nämä kyllä nämä päihittää. Ja sitten tietysti tässä on se kiva puoli, että näille voi antaa minkä tahansa auton. Eli jos mä otan indie-auton, niin mä voin antaa sille tämmösen pickup-rekan. Niin tämähän menee hyvin. Ja sitten ei muuta. Sitten on tietysti klassinen 90-luvun alun tuo kopiosuojaus, joka ei anna aikaa katsoa sitä. Oh, noes! Hyvin ärsyttävää. No, nyt täytyy odottaa ja mun täytyy aloittaa tää peli uudestaan, koska tää on ärsyttävää, kun se ei anna tehän niin, tuossa olisi nähnyt tuossa myös animaatiot. Aina jos voittaa tai häviää. Okei, mä teen sitä uudestaan. Valitaanpas. Formula-auto. Valitaan vastustaja. Annetaan sille rekka. Ja sitten let's drive. Katsotaan just tällä kertaa. Page 121 destructive. No niin, nyt kato tässä. Tälleen ajetaan pois. Rekasta ja kaikkea. Ja kuunnelkaa, mitkä äänet sit kuulee, vastustajankin äänet. Wow! Ja kattokaa, kun kylttikin räjähtää. Tää oli kuule tosi edistyksellinen aikoinaan. Tuolla on kuule taustat ja kaikki. Okei, tekstuureja ei oo missään muussa kuin auton sisällä, koska siihen ei tietokoneet pystyn. Mä pelasin tätä mun 286:lla. Jossa oli hetkinen, siinä oli 12 megahertsiä, ei gigahertsiä, ei
1200 MHz ja 12 MHz. Ja mä pelasin sitä tällä. Ei kun tällä sitä. Ja mä en oo pelannut tätä noin 10 vuoteen, joten mä en muista miten tätä tällä piti oikeesti pelata. Mut tää oli, kuulkaa, silloin tässä oli sen ajan mittapuulle, niin tässä oli hurjan hyvä toi framerate. Oho, no nyt meni pieleen. Hurjan hyvä framerate. Tässä oli järkyttävän monipuoliset nämä radat, jossa pystyy tekemään kaikenlaisia stuntteja. Nämä autot tuntuu oikeasti erilaisilta. Tänne voi myös sijoittaa niin kuin kaktuksia ja taloja ja muita, mitä tässä tällä radalla näköjään ei ihan hirveästi ole. Tai ei taida olla ollenkaan. Ja kisa on aina yhden kierroksen mittainen. Joissain radoissa on kaksi eri reittiä, jolla mennä kierros ympäri. Joten näin, minä voitin. Ja se on niin surullinen, että se kattoo, että vittu. Saatana. Mitä sä oikein teet? Mutta ei siinäkään vielä kaikki, sillä tässä voi kattoa replayn. Ja tää oli niin kuin vuonna 1991 jotain aivan käsittämätöntä, koska tässä pystyi vaihtaa kameraa. Joka oli ihan järjetöntä silloin aikoinaan. Niin tässä oli tämmösen televisiotyyppisenkin kamera, mikä oli ehkä se kaikkein hienoin. Ja sit voi katsoa vaikka koko kisan uskomattoman hyvällä framerateillä. Mutta siis ylipäätään se, että se muisti, että mitä sä oot ajanut, mitä sä oot tehnyt, miten se oli jotain aivan käsittämätöntä silloin. Ja huomatkaa, se jätti jäljelle nämä hienot animaatiot. Ehkä mä annan teille vähän lisää. Mites? No joo, sai tähän vähän enemmän frameja, kun nosti DOSBoxin syklejä, mutta no joo, ei se ehkä ihan 60 frameja sekunnissa siltikään oo. Mut, ja sit livenä pystyy vaihtaa kameraa. Ja tosiaan mun suosikki oli tää helikopteri, koska tää seuraa. Tää on niinku Chase Cam. Mutta ei silloin ollut mitään Chase Camia missään muissa peleissä. Ja sit tietysti täytyy näyttää asia, mikä on ehdottomasti parasta tässä kamerassa, että jos käy niinkin harmillisesti, että välittömästi rysäyttää, tai no rysäyttää milloin tahansa, mutta se on tehokasta tehdä heti. Nyt näette, milloin on sen voiton riemuinen animaatio, kun viimeksi mä unohdin näyttää. Niin tyytyväinen! Tässä jos itse asiassa tehdään, enpä nyt laiteta ensin alkuun, että mä spoilaan, koska tää oli aivan mielettömän jännä juttu aikoinaan, kun ekaan kerran kun näki replayssä, että se teki noin, niin oli silleen, että ei tietokoneet voi olla näin tehokkaita. Se räjähtää se auto! What?! Se oli jotain aivan käsittämätöntä. Ja mikä... Ei siinäkään vielä kaikki, mikä siisteintä. No, tässä tuli paljon ratoja mukana. Nää on ilmeisesti jonkun muun tekemiä. Mutta, mikäs tää olisi? Niin, siellä voi tosiaan... Niissä on kaikenlaisia tasoeroja ja muita. Kokeillaanpa sajaa vaikka tuo äskeen.
tuo äsken, se näytti hienolta. Luultavasti mä en onnistu, koska nämä on ihan mahdottomia, jos ei tiedä mitä on tulossa. Koska nämä stuntiradat on vähän... Kun siellä saattaa tulla sitten vastaan yhtäkkiä jotkut ihan totaaliset seinät, mutta kokeillaan. Ja ei tietenkään mitenkään edes varovasti, vaan täysillä. Niin, jäärataa on. Ja nuolinäppäimet on kontrollit, ei tässä mitään sen kummempia ole. Wow! No, onneksi toi aita ei sentään tuhonnut. Joo, kyllä mä tiedän, että siellä päin pitäisi olla. Ja no, toi lataa ton grafiikan vähän hitaasti, mutta ilmeisesti me hypitään talojen yli. Vähäks makeeta ja tietysti tunnelien katolla ja... Ei se pysty niitä kattoja renderöimään, mutta ajatus on tärkein. Katsotaan, pääsisikö tän radan peräti jopa loppuun asti! Jää on liukasta. Wow. Ja sit jos menee veteen, niin sit sitä pikkuhiljaa uppoo vaan sinne. Taitaa olla sama kuin tuossa Test Driveissa. Test Driveilla oli samat tuota kehittäjät. Tää formula-auto, eli Indy-auto, on kaikkein helpoin ajaakin, koska tässä on tehokkaimmat jarrut ja eniten downforcea ja kaikki mahdollinen on aika viimeisen päälle. Wow! Joten huomaatte, niin ajofysiikat on täysin realistiset. Etenkin näiden hyppyjen ja alastulujen suhteen. Oikeallakaan formula-autolla ei olisi mitään ongelmia tällaisten ajoliikkeiden kanssa. Missään nimessä. Miksi olisi? Kysynhän minä. Oi! Aa! Osuin sitten kattoon. Katsotaanpas vähän replaytä, että miltä se näytti. Hypittiinkö mä oikeesti talojen yli vai oliko se joku graafinen hässäkkä? Change camera! Ja sitten voi tosiaan kelata, mennä pikakelauksellakin eteenpäin ja kaikkee. Joo, talojen yli näköjään hypättiin, mutta se ei pysty rendaamaan tuota taloa ennen kuin vasta sit kun on sen päällä. Ja onneksi tossa tosiaan ei käynyt mitään. Mä ajattelin, että se loppui siihen. Mutta kuten ehkä voi arvata, niin tämä ei näytä suorastaan siltä tää rata, että joku ammattimainen pelisuunnittelija olisi sen tehnyt, vaan ei siinä vielä kaikki. Tässä on mukana Track Editor. Ja voi aloittaa uuden. Voi valittaa eri tereineistä. Mä en yhtään muista, millä siinä on, koska siitä vaikka kuinka kauan aikaa. Niin sitten saa tällaisen ristikon, mihin näitä voi laittaa näitä radan osia. Meillä on Tampa kaupunki taustaksi ja sitten meillä on erilaisia elementtejä, mitä voidaan laittaa. Nämä on aika itsensä selittäviä. Täällä on näitä ympäristöelementtejä, joten jos laitetaan vaikka, että start-finish line on tollanen. Näitä ei voi siis käännellä, sen takia jokaiselle suunnalle täytyy olla oma palikkansa, koska miksipä nyt noin. Niin koska tämä on kaupunki, niin... Oho. Niin siellä on sitten reippahasti taloja molemmin puolin.
jaa. Sitten kun, oho, sit kun ei ole taloja, sitten on tunnelia. Ja... yllättäviä käännöksiä, koska mä en tiedä pystynkö laittaa tohon rataa, koska toi on, joo. Koska se on angled. Hetkinen, mites tässä poistettiinkaan? Ai niin, täällä on tää tyhjä. Sitten täytyy laittaa tommonen jyrkkä käännös. Tai tossa kun toi nousee, niin periaatteessa tohon voi sitten laittaa toiselle puolelle silta-elementin siitä. Noin. Ja ramppi takaisin alas. Ja käännytään takaisinpäin. Tuohon osuu helposti tuohon. Hetkinen, tuommoinen. Ja sitten koska ollaan näin kaukana kaupungin keskustasta, niin nyt täällä on tietysti pelkästään tuulimyllyjä. Ja random bensa-asema. Ja pari laivaa. Koska totta kai. Uskokaa pois, mä asun Helsingissä, mä tiedän millaista on ollut kaupungissa. Sitten käännetään tonne. Näin. Siinä on kokonainen rata. Laitetaan tonne vielä tolle alueelle, koska tää on tämmönen, niin tässä ollaan, tullaan ensin maalta, siellä on latoja, koska totta kai, ja sitten ne muuttuu tota kerrostaloiksi, koska totta kai. Seivataan, tämä on, itse asiassa en ollutkaan vielä valmis, koska tonne varmuuden vakuudeksi muutama kaktus. Okei, nyt! Seivataan. Tämä on taideteos. Mut koska on 8 merkin raja, niin se oli taideteo. Done! Siellä se on. Tuollainen siitä tuli. Ja sehän sitten ajetaan. Paitsi että siinä on joku ongelma. Niin se ei suostu. Se heittää takaisin. Mikä siinä on ongelma? Siinä on varmaan toi ongelma. Nyt varmaan täytyy tehdä, että se uskoo, että kyllä me ihan oikeasti tarkoitettiin tota, niin täytyy tehdä. Missäs ne oli ne yhdet palat tuolla? Tommonen. Se on edelleen taideteo. Save file. Done. Let's drive! Onhan tässä nyt joku näissä graafisissa optioneissa jotain ku... dashboard. Ups. On. Play options. Replay bar. Graphic level. Noni, full. Noni. Sen takia. Noni! Kahtokaas, millaisen seksi tää meni. Vähäks päheetä. Restart driving. Huomatkaa, kaupunki. Hienosti renderoitu kaupunki, joka johtaa välittömästi tunneliin, ja tunnelin jälkeen käännytään tiukasti, koska sellaista kaupunkissa eläminen on. Ja mennään sillalla, jonka jälkeen ollaan
maalla. Siitä ehdottomana merkkinä on se, että maassa on laivoja, koska ollaan maalla, niin laivat ei ole vedessä, vaan maalla. Sieltä tulee talleja. Ja sitten ollaan taas kaupungissa ja... Oi, mä voitin! Sitä vituttaa, mutta minä olen onnellinen. Varmaankin, niin kun, jos vertaa moderneihin ajelupeleihin, niin joo, ei kauhean ihmeellinen. Mutta vuonna 1993, kun mä aloin pelaamaan tätä, niin nämä kaikki ominaisuudet olivat jotain aivan häkellyttäviä. Jos tietää semmoisen pelisarjan kuin Trackmania, niin ne on suoraan ollut tämän pelin, tai ottanut tästä pelistä vaikutteet ja ollut pitkälti sen, niin kuin tämän saman formaatin manttelin perijöitä. Joten siinä oli minun, ei missään järjestyksessä, DOS-pelit numero 2. Seuraavalla kerralla, millainen peli sitten tulee, se on DOS-peli. Sen voin luvata.